Ei oo muuten totta, hei. Mihin mä oon oikein tullut? Wow. On muuten vähän muuttunut tämä ympäristö tässä. Ai. Terve. On muuten aikamoiset maisemat täällä. Nyt ollaan vähän erilaisissa maisemissa. Ajateltiin, että kun 5 kertaa ollaan tehty, niin tehdään vähän erilaisesta ympäristöstä tämä kerta, joten nyt ollaan viidakossa. Ja mulla on täällä kaiken näköisiä kavereita, niin kuin näet, mukana, ja tuolla taustalla näkyy kaiken näköisiä ötököitä, lintuja ja muita. Toivottavasti sulla on mennyt mukavasti tää 2 viikkoa. Taas on kevät vähän pidemmällä kuin aikaisemmin. On lintujen laulu lisääntynyt ja kukkia on jo tuolla kasvamassa. Ja ootko nähnyt muuten jo perhosta? Mä näin perhosen viime viikonloppuna, sitruunaperhosen, se oli ensimmäinen. Koronavirus kiusaa koko meidän maailmaa. Se on vähän nyt semmoinen kurja juttu tähän kesää ajatellen. Ja vähän tuo epävarmuutta kesään ja kesän leireihin. Mutta kyllä me täällä Turussakin ihan varmasti jotakin järjestetään. Jos ei pystytä isoja leirejä järjestämään, niin järjestetään sitten perheleirejä ja perheiden niin, että lapset ja perheet pääsee yhdessä leireilemään. Onneksi koronavirus ei saa kesää pois, joten edelleen siis linnut laulaa ja kukat kukkii. Ja viime kerralla mä kysyin teiltä kysymyksiä linnuista. Tässä tulee vastaukset. Noi, siinä oli vastaukset. Eli siellä oli peippo, mustarastas, kiuru ja kottarainen. Oho, noi on kyllä kanoja, ihan selvästi. Onkohan ne saanut jotain jyviä? Ilmeisesti. Tästä tulee sitten seuraavat 4. Syttyyköhän teille jollakin lamppu heti vai pitääkö käydä hakemassa apua jostakin? Noin, siinä oli 4 seuraavaa. Koittakaa arvuutella siellä ja etsiä tietoa, mitkä 4 lintua oli tuossa. Osa saattoi olla tosi helppoja, ainakin yksi. Silja on tehnyt meille haasteita ja ollaan kaiken näköistä hauskaa saatu haastaa toisiamme. Tänään meillä on jotakin makeaa, josta tehdään jotakin korkeaa. Mutta annetaan Siljan kertoa. Moi! Ja täällä ollaan taas haasteen parissa. Tällä kertaa tämä haaste on sellainen, että tässä tarvii vähän sorminäppäryyttä, kärsivällisyyttä, mutta ennen kaikkea sokeripalloja. Eli koitetaan, että kuinka korkea torni saadaan, kun laitetaan sokeripalaa toisen päälle. Ja näillähän voisi tietty koittaa rakentaa jotain muutakin, jonkin tietynlaisen kuvion tai rakennelman. Mutta mä koitan nyt tällä kertaa silleen, että niitä on vain yksi toisensa päällä. Tässä on nyt 3 valmiina. Katsotaan kuinka monta mä saan ennen kuin se kaatuu. Toinen 4. Nämä ei olekaan ihan tasaisia nämä sokeripalat. 5. Kuudes. Seitsemäs.
9. Mä nyt vähän valikoin täältä näitä tasaisempia, mutta saatte tiettyä, jos te teette kisaa vaikka jonkun sisaruksen tai kaverin kanssa tai äitien tai iskää vastaan, niin tietty se täytyy sopii, että saaks valita niitä sokeripalloja vai onko se vaan se, mikä käteen sattuu. Kymmenes. Kymmenen oli ennen kuin kaatu. Mut koittakaa, testailkaa, että kuinka korkeita saatte ja montako sokeripalaa pysyy pystyssä. Tekis mieli koittaa vielä kerran, mutta ehkä mä annan nyt teille vuoron. Kiitos Silja. Makeaa ja korkeaa, mutta ei saa syödä sitten liikaa. Tulee kipeäksi ja hampaat ei tykkää sitä ollenkaan. Jos haluatte lähettää kuvia, videoita ja piirustuksia noista, mitä olette tehneet noista haasteista tai aikaisemmista haasteista tai jostakin luonnon jutusta, voitte ottaa kuvia. Voitte lähettää näytössä näkyvään osoitteeseen. Me ei ole saatu yhtään kuvaa, joten me ei voida arpoa teille mitään lehtiä eikä kirjoja, mutta jos lähetätte meille kuvia ja videoita, niin olette mukana Jees-lehden arvonnassa ja kirjapalkintoarvonnassa. Tänään saadaan Isä ja Laurin kanssa miettiä vähän harrastuksia ja sitten he on kaveruuden ytimessä. Oho, hei, mitä ihmettä nyt tapahtuu? Hei, mitä ihmettä? Paljon onnea! Ei mulla ole synttärei. Hei, mutta mun parhaalla kaverilla on. Haha, Erja. Paljon onnea vaan mun rakkaalle, ihanalle vaimolle, mun parhaalle ystävälle. Erjalla on tänään synttärit. Paljon onnea vaan. No niin, eli jäin siitä, ennen synttärilaulua jäin siihen, että harrastatko sä jotain? Harrastatko sä valokuvausta, tanssia tai torvensoittoa, mitä ketut soitti? Tai vaikka jääkiekkoa, niin kuin Lauri. Jaha. Oi, oi, oi. Hei, nyt tuli viesti. Mistähän nyt tuli viesti? Lauri valmentajalta, siis jääkiekkovalmentaja. Mitä se nyt lähettää viestejä? Hei, Lauri loukkasi jalkansa, ollaan nyt täällä päivystyksessä. Ei onneksi pahasti, mutta tuon Laurin kotiin. Voi hyvänä aika. Hei. Kato, sä valmentaja toi sut kotiin, se lähetti viestin. Mä olin vähän huolissani täällä, että miten sulla oikein sattus? Sulla on kepit ja kaikki. Kepit on joo, mut mitkä kaikki? No se on semmoinen sanonta, mut sattuks toi nyt? Kyllä. Sulla on kipsisi ilmeisesti vai? Joo, semmoinen lasta. Lasta, niin joo. No sit se ei ole ihan niin paha, mut... Joo. Saiko se särkylääket? Joo. Eikö siinä kävi sillä, että mä vaan kaatuisin ja sit mä liukusin siitä jäätä pitkin siihen valliin vasta tämän niin jalka edellä. Sattuu varmaan. On se vähän semmonen. Tuo jääkiekko vähän vaarallista laji. Se on kyllä tosi vaarallinen laji. Ei oo yhtään. Ei oo. Se on ihan mukavaa. Kuinka monessa kertaa se on, kun sä oot tosiaan joukkueessa nyt loukannut itsesi? Niin, mutta se on jääkiekko kivaa. No tykkääkö niin. Se nyt oikeasti? Siis toi on kyllä nyt vähän tuommoista, niin kuin, aina silloin täällä tulee
tuolla, että sä tulet jalkakipsistä jalkakipeänä kotiin. Ja... Tykkääksä oikeasti siitä, siitä hommasta? On se. Ajattelin, silloin kun onnistuu, niin se on kyllä kiva. Kaikki tulee onnittelemaan. Ja se on tosi mukava. Hmm. Mitäs sitten, jos et sä onnistu siinä joukkueessa? No, on se sitten. No kyllä ne sitten antaa tulla. Siis antaa tulla? Mitä ne antaa tulla? Se on semmoinen sanonta. Aa, just. Niin, ne antaa tulla kyllä. Ne sitten haukkuu ihan huolella. Siis haukkuu sua? Niin, kaikki, jotka siitä töppäilee. Niin. Onko se nyt vähän, onko se kauhean reiluu sit hei nyt? Nyt mä oon vähän, mä oon pikkasen ollut huolissani tosta sun jääkiekkojoukkueen jutusta, kun onko susta mukava mennä sinne? Niin, mutta... se on niin hyvä joukkue, että jonain päivänä, kun me ollaan A-junnuja, me voidaan olla Suomen paras. Ajattelin, kuin kiva olla, kuule. Hei, toi Lauri kuuluu siihen Suomen parhaan. Ei, et sä tiedä. Mutta tota, niin, se on kyllä vähän semmoinen juttu, että siinä ei ole mitään väärää, että haluaa Suomen parhaaksi tai maailman parhaaksi jääkiekkojoukkueeksi. Niin. Mutta sitä tuolla on mukavaa. Ja onko sulla kavereeseen joukkueessa? Vähän mä olen huolissani, että onko sulla kavereensa. Tuossa on se meidän, lähellä se meidän joukkue, mikä harjoittelee tuossa. Niillä tuntuu olevan tosi kiva. Eikö se voisi mennä sinne vaikka kokeilemaan? Mutta ei, niistä ei ole koskaan Suomen parhaaksi. Niin, mutta niillä näyttää olevan tosi kiva. Mä ajattelin, mä oon vähän miettinyt tuossa aikaisemminkin, että jos sä kävisit kokeilemassa siellä joku kerta, se voisi olla mukavempi joukkue kuin toi. On vähän liian kovan. Tuntuisi toi touhu nyt tuolla niin kuin, mene edes kokeilemaan. Joo. Sitten kun toi jalka tulee kuntoon, niin menet kokeilemaan sinne ja se voi olla vaikka kuin mukavaa. No yhden kerran. No, yhden mitä, kerran. Vaikka sitten yhden kerran, mutta käy kokeilemassa kummasta siellä. Okei, no niin. No voin mä siellä kerran käydä näyttämässä vähän mallia. Mutta nyt sä et kyllä onneksi, sä et nyt kyllä vähän aikaa sitten pysty. Ei mä nyt vähän aikaa, ei. Nyt täytyy pitää vähän taukoa. Joo. Hei Lauri. Moi. Terve, sä tulit jääkiekkoharjoituksesta. Millaista oli? Joo, no meillä oli Forssaa vastaan semmoinen harjoitusottelu. Okay. Sitä ei niin lasketa sillä lailla ollenkaan, okay. Mutta oli kyllä tosi mukava. Ai kun hienoa. Joo. No, me kyllä hävittiin. Mutta ei ketään ketään ei haitannut se, että me hävittiin. Me tehtiin parhaamme ja se riitti. No niin. Vaan häviö tuli esimerkiksi. Eikö se ole hienoa? Sä oot nyt 6 kertaa ollut siellä. Siellä oli ilmeisesti aika mukavaa. Oho. Joo. Onko sun kavereja siellä? No kuule, on mun yhden joukkueen verran. Oi, se on aivan mahtavaa. Tosi kiva. Joo, eikä ne mun kavereja sen takia, että mulla olisi jotkut hienot vermeet tai että mä onnistun. No niin, ei mun tarvii onnistua. Niin, jos onnistuu, niin kaikki iloitsee. No niin. Kaikki on iloisia. Kaikki iloisia sun puolesta. Niin, ja sitten jos joku toinen onnistuu, niin me kaikki iloitaan siitä. Joku mokaa? No sitten kaikki vaan sanoo, että ei mitään, että hyvä yritys. No niin, ne sanoo aina, että hyvä yritys samalla vaan, ei se mitään, jos vähän mokaa. Joo. On. Kuulostaa tosi kivaa. Paljon mukavaa. Sä oot paljon iloisempi nyt, kun sä tuut tuolta porukasta. Sitä mä ihmettelen, kun mä joskus mokaan ja sitten ne sanoo mulle sillä, että ei mitään Lauriko, pistä puita vaan kaminaan. Aika jännä. Aika jännä sanota. Mikä se kamina on? No, se on semmoinen, millä lämmitetään telttaa tai lämmitetään mökkiä tai semmoinen uuni. Vähän niin kuin tarkoittaako se, että ei muuta kuin... Niin kuin puita kamina. Vaan lisää uutta. Just, joo. Yritystä vaan enemmän. Mitä ihmettä. Just näin. Vähän vaan ajattelin, mitä se tarkoittaa. Joo, joo. No joo. Niin. Nyt sä tiedät, mitä ne tarkoittaa, kun ne sanoo kamina. No niin, hyvä. Loistavaa. Onko sulla siis kavereja siellä? On, joo. Toi, niin mun pitikin sanoa, unohdin jo, toi Pasi, se on yksi siitä joukkueesta, niin se lupasi tulla huomenna mun tykö ja tänne meillekään. Muista hei sitten, että
vähän siivota. Tai sillä tavalla. Tai... niin. Joo, eikä ole verkkopaita päällä. niin, sitä me ollaan tarkoittanut. Joo, mä yritän muistaa. Joo. Ja sitten sit me mennään sen Pasin tykö. Pasi lupasi kyllä, että hän voisi sitten vähän, mulle vissi, tai sillä lailla, kun se englanti ei oikein sillä lailla mennyt, niin se voisi vähän jeesata. Okei, niin se osaa englantia vähän parempi kuin iska. No. Ja vähän parempi kuin mäkin varmaan. No niin, no, se on hyvä, tosi kiva, että Pasi helppaa sua. Joo, joo. Tuossa tuli yksi semmoinen, ketä olisi vanhassa joukkueessa, tuli tuossa vastaan tuossa yksi päivä. Okei, no mitä se kommentoi, tai sanoi sulle? Kysyisikö se, että missä sä oot ollut? Keikö se tiesi, sanoi, että jaa, sä oot siinä loserin joukkueessa. No tuntuko pahalta? No, joo. Siis tarkoitan... Luulen, että se varmaan tuntuu kurjalta. Siis hänen puolestaan? Ei mun puolestani. Hänenhän täytyy, kun hän kuuluu siihen joukkueeseen, niin hänen täytyy onnistua aina, että hän saa kavereita. Ei mun tarvitse muuta kuin yrittää parhaani. Okei. Ja jos mä mokaan, okei, mä pyydän anteeksi ja tunnustan. Niin ei mitään. Sitten taas jatketaan siitä. Ihan no, on tosi hienoa. Niin, mutta hänen täytyy sitten taas siinä joukkueessa. Jos hän mokaa, niin yleensähän me yritetään niin silloin... Mäkin olin siinä, niin yritetään niin saada syy jonkun toisen. Että se, ketä lähetti katoa sen kiekon sieltä, niin se on sen, se on sen vika. Mutta tossa joukkueessa, missä sä nyt on, nyt ihan eri systeemi. Joo. Mutta hei, se on vähän niin kuin Jumalan perheeseen liittyys. Joo, kato, kun sielläkin on semmoinen, Jumalan perheessäkin on sama juttu. Kaikki tekee oma osuutensa niin hyvin kuin osaa. Lähtökohtaisesti kaikki tietää, että tekee jossain vaiheessa virheitä, me saadaan ne anteeksi, mutta kaikki on hyväksytty, kaikki on sama arvoisia. Se on vähän niin kuin Jumalan perheessä, toi. Teillä on tosi hyvä joukkue. Ihan mahtavaa. Hyvä. Mutta hei, iskä. No. Mitä jos mä niinku, koskaan sit voitakaan kultamitalia? Ei se tiiäks, Lauri, haittaa, kun mä olen jo voittanut kultamitalia. Missä se on? Tiedätkö, mä oon saanut sut? Joo, mä oon saanut sut. Kyllä. No niin, loppu hyvin, kaikki hyvin. Lauri pääsi uuteen mukavaan joukkueeseen. Ja jalkakin tuli kuntoon, pystyi taas harjoittelemaan. Ja olipa muuten hieno joukkue, oli niin kuin taivaan isän joukkue, taivaan isän perhe. Eli kaikki on hyväksytty ja kaikki on arvokkaita. Kaikki tekee parhaansa, saadaan anteeksi, me pyydetään anteeksi, me saadaan anteeksi. Ja kaikki on kavereita keskenään. Näillä sanoilla toivotan sulle oikein mukavaa viikonloppua ja tulevaa viikkoa. Nähdään 2 viikon päästä, silloin on vapun aatto, eli siirrytään sitten toukokuun puolelle, mikä on aivan mahtava juttu. Kesä lähestyy kovaa vauhtia. Siihen asti moikkaa.